En arvannut, että tulen tänne asti tuossa, niin olisin kahvia ottanut matkaa. Ei kyllä, sitä on sulle rekommentoitu. Varmasti on tulevaisuudessakin tosi tärkeä Suomen valtiolle ja kansalaisille. Tämä ala on pakkasen välillä vähän vastatuulissa on ollutkin, mutta kyllä näitä hommia varmasti täytyy tehdä, jos täällä meinataan pärjätä ja elää. Kyllähän se jotenkin on mennyt, kun vielä ollaan näin lähellä tässä toisia. Puheväleissä on. Niin. No se on oikeastaan ainut kohta, missä työhommat katkii, kun vetään kypärpiä. Tällä hetkellä ollaan tässä Laukaan ja Jyväskylän puolessa välissä Vihtavuoressa. Pappahan se on aloittanut silloin 50 vuotta sitten veljensä kanssa tämä urakoinnin ja sitten on tullut isää siihen matkaan ja mullahan nyt ei ole vielä kokemusta tästä hommasta kuin viimeiseltä parilta 10 vuodelta. Nää lauantai-päivänä kun ollaan täällä metässä itse, niin vois kysyä tuolta isäukolta historiasta vähän tarkemmin. Se on tuolla pihassa kotona touhumassa varmaan aatoja rassailemassa taikka kalastusvehkeitä kahtelemassa, niin sillä olisi joutilasta aikaa keskustella asiasta. Tämä on isän äijin kotipaikka. Lähteellä niminen talo. Meikäläinen on asunut ikäiset tässä, en ole ollut muualla. Armeija on pois välistä ja koko ajan täältä. Lähetty aamulla ja illalla tultu taas seuraavana aamuna. Tänä vuonna yritys täyttää 50 vuotta toukokuussa ja olisiko se minkälainen touhu, jos lähdettäisiin katsomaan kuvia 50 vuoden takaa, mitä on matkan varrella tapahtunut. Silloin kaivurilla lähti ja traktorilla ajoi ensin puita metästä ja sitten ajoi tiellä kanssa sillä traktorilla ja se ei kiinnostanut ja sitten se alkoi se kaivurtouhu. Tässä on sitä alkuaikaa silloin kun se itsestään touhusi. Se oli, saa sanoa, että vähän periksi antamaton. Sitä kun johonkin tartuttiin, niin sitä tartuttiin kanssa. Se ei jäänyt niin kuin puoltujen. Ja harvoin näki päivällä tässä kartalla. Navetta oli ja muutama lehmä ja sitten oli sikoa ja sen jälkeen. Ja taas olla siinä jossain vaiheessa, että piti tulla metästä pois tekemään niille syömistä, niin siinä taisi tulla mehtää ajoa tai jotain semmoista, niin se sanoi, että nyt lähti elukat. 76 ne perusti se yhtiö. Silloin isän veli pääsi koulusta pois ja sitten rupesi tekemään porukalla. Se oli sitä koneellistumisen aikaa siinä vaiheessa. No ne etupäässä niin näitä turvesoita niin ojitti silloin ja ne teki niitä valmistelutouhuja niihin. Ja sittenhän se rupesi tämä turvetuotanto niin lisääntymään sen jälkeen. Tämmönen kaunti päälle tehty tämmönen mehtävehe ja kärri ei vetänyt ja se oli vähän kahtoen ajettava, mistä sillä pääsi menemään. Sehän se oli aina keväisin se kohokohta, kun kärri puotettiin pois ja sitten lähdettiin turvesuolle samalla vehkeellä. Tässä on yksi niitä lokomoita, mikä oli siihen aikaan. Tää nyt on tässä vähän niinku pyörähtänyt ylös alasin, mutta tässä on yksi kuva niistä koneista. Ja toinen oli Rotne Blondini. Sitä tehden vaan kesäsi ollut suolla ja talvella ajoivat puita. Ja siinä itse pyöri silloin mukana kahtelemassa aina missä milloinkin. Kyllä sitä pääsi aina välillä kokeilemaan. Kun sen kytkimen saa pohjaan, siitä se vaan alkoi. Sitä lähettiin silloin kun piti. Ensimmäinen lavetti tuli silloin joskus 81 niinä aikoina. 86 Volvo oli ensimmäinen, mihinkä ajettiin kokkumikyytiin ja metri hyppäsi etupyörät ilman, kun se ajoi kyytiin. Ei siinä ollut sen kummempaa.
Kyllä toisia mäkiä niin kyllä koville puuskutti, mutta sehän siinä oli siinä vaiheessa, että ei tarvinnut ketjuja ja teloja puottua kyyvistä pois sille. Ne tuli nuo aatot siellä. Sitä ennen vietiin jatkuvasti niin ajamalla konetta eteenpäin. Teitä myöten ne, jos oli semmosia kohtia, niin puotettiin telat ja ketjut pois. Se oli iso ruljanssi siinä aikaan. Ja se on tavallaan siinä vaiheessa, niin sillä piti tuo aato yllä tulla ketju- ja telarahalla, mitä siitä sai, mutta nykyään se kuuluu kaikki siihen samaan. Vammasmajori tuli niin 81 ja se taas 83 lähtee sitten pois. Se rupesi hiljenemään silloin se touhu. Isä vähän ajatteli, että katsotaan nyt ja odotellaan. Kaivinkonehomma jäi siinä vaiheessa pois silloin kokonaan. Tässä vaiheessa niin kuin mitä koneet maksoi ja mitä niillä sai, niin se on ihan eri aika kuin nykypäivänä näillä hienoilla vehkeillä, mitkä on metässä. Että oikeastaan kun tänne pääsisi takaisin näihin aikoihin, ei muuta tarvitsisi. Tämä oli 80, silloin kun suohomma loppui. Tämä on justiin silloin. Tämä tuli 87 ja tähän se loppui. Se saattaa olla silloin, kun tämä kuva on otettu, kun ne tuotiin suolta pois. Vapoon koneita olisi pitänyt ottaa niin kuin itselleen. Niillä kun ei sitten tehty muun aikana yhtään mitään. Siinä tuli se semmoinen katkos, että ne jää miettimään sitä ja sitten se jää pois kokonaan. Niin tässä on nämä kokkumin kuvat. Tässä on 80. Silloin alakupuolta nämä kokkumit tuli. Ja Janne aloitti tällä koneella ja minä olin ajanne jo tällä. Ja Janne taitaa ollakin muuten jo tuolla pihalla, niin lähdetään jututtamaan Janne. Tämmöisellä se on aloiteltu tämä opettelu ja jatkuu edelleen. 89 alakuvuudesta. Erkkihän se silloin kyseli, että kiinnostaisiko nämä hommat ja sitten kai siihen vähän tuli myöntävästi vastattua ja sitten muutama kuukausi meni Taano soitti sitten Erkin veli, että nyt olisi vähän tarvetta, että kone on siellä, että milloin pääsit käymään ja sain puolen tunnin käyttökoulutuksen ja avaimen paikan neuvotaan aina pistä siihen kun lähet ja tulee huomenna iltapäivällä uudestaan. Se oli sen aikainen perehdytys. Niin, jotenkin sen kanssa kuitenkin toimeen tultuna. Kyllä, kyllä. 2 koneella ajettiin Vapolla ja sitten ajettiin yhtiölle paperitehtaalle kanssa. Toinen oli toisessa ja toinen toisessa niin Virmassa. Ja 40 ukkoa oli tekemässä puita niille 2 koneille, niin kuin metsoria. Niin kyllä niitä puita oli monessa kohdassa oli levällä ja ei ollut, ne ollut sullaa maahan hakattuja ja välillä oli lunta niin 6-70 senttiä päällä. Ihan sulasta maasta niitä kaivettiin. Vähän niin kuin arvailemalla täytyy aina, jos sieltä yhden löytin, että jossakin lähellä täytyy olla toinenkin siinä, että kehittynyt kuskin näkökannalta ainakin aika lailla, että sillä oli talvella kylmä ja kesällä kuuma hytissä, että se, mutta keskiarvo on sillä kohdillaan. Että sopii. Niin. Mutta sen aikaisiksi koneeksi kovia koneita. Niin, kyllähän tämä sillä oli ihan kova peli puuajossa, että varmaan niitä tähän koko luokan ihan ykköspeliä. Nykyään niin tämän saisi lyödä melkein noihin isojen koneihin peräkärriin tämän koko koneen. Niin paljon on kasvanut koneita. Kyllähän se jotenkin on mennyt, kun vielä ollaan näin lähellä tässä toisessa. Puheen väleissä on, niin, eikä vielä niin ole väkivaltaa harrastettu kumpaankaan suuntaan. Niin. Ne on pojat vienä tuon helmen tuonne pellolle nyt vanhoilla päivillä, mikä tuli hommattu. Lähdetäänpäs kahtomaan, minkä näköinen se on. Tähän aatourheiluhan kipinä on tullut heti pienestä pojasta lähtien, kun käytiin tuossa Kalliokoskella kahtomassa Jyväskylän suurajoja.
Se on ollut aina haavan, että joskus pääsis kokeilemaan jotakin autoa. No se tuli hyvin äkkiä, kun ajokortin saan, niin 80 lätkä kun lähti pois, niin sen jälkeen hommattiin ensimmäinen auto. 86 ajoi ensimmäisen kilpailun tammikuussa. Nyt vielä vanhoilla päivillä tuli hommattua tämmönen peli, mistä silloin aikoinaan vähän haaveilinkin. Tääkin on vielä niin lähellä tää penkki, kun tää on vasta hankittu, että niin hyvä kun tänne pääsee. Sattuu vielä rattikin reikä. Tääpä heitä leikkiä. Se on oikeastaan ainut kohta, missä niinku työhommat katki joku veteen kypärpiä. Silloin sitä on vähän ajateltavaa itse sitä touhua, siinä ei paljon ole muutakaan ajatella. Se on ollut joku semmoinen henkireikä tässä matkan varrella. Ajanpa muuten pitimmän lenkin ja toisen kerran, mitä on tällä ajanut. Siitä ei aluksi tule mitään. 13 vuotta on välissä, etten ajanut ja nyt taas pikkusen isköö tää kipiin. Semmoinen on tarkoitus, että muutaman vielä ajan, mutta katsotaan nyt, miten tää homma etenee. No, tässä on ensimmäistä motosta kuvaa. Erkki ei ihan hanakammasta päästä ollut tähän mototouhuun ja tämä epäilee, että se työmäärä rupesi lisääntymään jonkun verran ja ne oli kumminkin pikkusen erilaisia niin kuin luonteeltaan kumpikin. Se siinä saattoi olla se isoin syy. Me oltiin isän kanssa enemmän samanhenkisiä. Ja ensimmäiset puut oli semmosia, että hirvittäisi tänäkin päivänä kuvata. Lähdettiin ihan maantien vartta, sähkölinjan vartta vetämään Konnevedeltä Istumäelle päin. Siitä se alkoi. Sitähän sitä on ikänsä haaveillut. Silloin ensimmäistä kertaa oltiin monessa metässä niin moton kanssa niin töissä, että ihmiset tuli kahtomaan, että minkälainen vehe se on ja pystyy kyllä harvennusta tekemään. Ihmeteltiin sitä, että urat on vähän isompia, mutta ei pilikkoja ole kumminkaan puissa, että yllättävän hyvin niille saa otettua. 2 ensimmäistä motoa saa sanoa, että ne oli vanhan koneeseen tehty. Ne ei ollut mitään tehasvehkeitä. Kumminkin uudella kouralla ja kuormoilla. No silloinhan lähti oikeastaan Ponssen mitta vasta niin kuin alkuun, kun oli tämä kone. Tässä ensimmäinen koura ja kuormoja kun oli kiinni, niin silloin rupesi Ponsse niin kehittämään mittalaitetta, että se oli silloin 88. Kajaanin automatiikka. Että ihan alusta lähtien sieltä vaan ollaan oltu mukana tässä Ponsse mittalaitetouhussa. Pittuusmitta pelasi ensin ja sitten tuli paksuusmitta vähän jäljessä. Mutta kyllä ne paikkansa piti, mutta kyllä niin kuin veivutti enemmän kuin nykyään. No myötut ruvettiin siinä vaiheessa ehtimään sille, mikä sitten jäi se suotouhu pois, että kesäaikaa olisi sitä touhua vähän laajemmin ja siinä vaiheessa sitten laitettiin se ensimmäinen äis ja sitähän ajettiin useita vuosia sen jälkeen, niin kuin ihan sillä yhdellä äkkeellä. Kyllähän se semmoinen oma lajinsa on tuo äästys verrattuna tuohon puutouhuun, että kuskit kaikki ei tykkää siitä touhusta ollenkaan. Kyllä siihen vaan miehiä on löytynyt. No, kyllä tämä on aika tuosta rennon rempsitä porukka tää on mitä meillä töissä on nyt. Ei oo semmoista. Kyllä kaikkien kanssa on helppo tulla toimeen ja on semmonen. Tuntuu, että kaikki ollaan samalla tasolla, vaikka
pisimmät on ollut melkein 40 vuotta töissä ja sitten minäkään ollut täällä kun sen neljättä vuotta vasta, niin ei ole semmoista arvoasteikkoa, että ihan yhtä lailla kaikki touhutaan täällä. No kyllähän tää on ihan ykköspeli niinku männyn kylvöön tämä on niinku paras, että sille karuumille maille ja mäntykankaille, niin siellähän tämä niinku ihan elementissään on tuossa männyn kylvössä. Että semmoista hyvää paikkaa, että on isoja laajoja aukkoja ja mitä ei tarvii hirveästi sillä tavalla puljata, että saa kiertää lenkkiin vaan ja lyödä vaat maahan ja ajaa ympyrötä ja kylvyä menemään, niin silloin sitä voi tulla hehtaaritunnissa, mutta se on optimistinen arvio, että kyllä se helposti voi venyä sitten siitäkin vielä sitten ylite. 10.12.92. Joko ne on kauan sitten ollut tuolla ne miehet? Ihan tuommoinen 10 minuuttia. Joo. Ne rupes mittaamaan sitä koealua. Niinhän ne mittoo. Siinä vaiheessa tuli semmoinen muutos, että minä ostin tavallaan niin kuin isän veljen osuuden sitä yrityksestä. Ja veljekset Pynnönen muuttui, niin T ja P Pynnönen K1 ja silloin tavallaan Erkki jäi pois siitä yhtiöstä ja sitten me isän kanssa jatkettiin sitä. Samana vuonna tuli ensimmäinen tehasmoto, niin Ponsseta uusi. Kyllähän se vähän erilaista on kuin uskohakku. No kyllä. Entisajan miehet, jos näkis, niin kyllä niille olisi ihmettä kerrakseen, että on kehitelty tämmösiä. Kyllähän se on ihan erilaista kuin paljon nopeammin. En minäkään ole milloinkaan nääliikeellä kahtonut. Kyllähän joskus tuossa tienvarressa. Mitä? Ootko sä nähnyt mitään? No en ole nähnyt. Oot sinä joskus tienvarressa, mutta eihän sitä autolla sillä lailla pysähy kahtomaan. En arvannut, että tulen tänne asti tuossa, niin olisin kahvia ottanut matkaa. Ei, kyllä sitä on sulle repuumentu. Siinä vaiheessa Ensoon pyydettiin tarjousta ja se jäi muille miehille se tarjous. Ja ne kun saa nimen lappuun, niin ne soitti, että ostattako vehkeet, että hyö ei tuu sinne asti tekemään. Siitä se alkoi Enson tarina. Toisella veljeksillä oli moto ja toisella veljeksillä oli ajukone ja ne luopui siitä ketjusta. Silloin sattui tähet kohdalle. Kyllä etupäässä Ensolle tehtiin siinä vaiheessa, vähän tehtiin yhtyneille ja siinä vaiheessa jäi se Vapon touhu. Vapo lopetti se oman korjuun. Se oli niinku semmoinen taitepiste. Joo, se vaihtui siinä vaiheessa silloin ja homma pysyi ihan samanlaisena, että töitä tehtiin ihan samoille yhtiöille. Tämä on se jääikkuinen vanha talli, mihinkä koneen koore saatiin justiin sisälle. Pohjolan tallissa tehtiin kaikki loppu. Että ei tänne sopinut konekaan sisälle. Taivasalla on tehty kaikki melkein silloin aiku. Tässä on vaan koetettu mennä sillä lailla, että pikkuhiljaa eteenpäin. No tää on se isompi halli, missä nyt on, että just tähän yksi kone sopii sisään. Mutta lämpöisiä on kaikki nämä 3. Mutta tää on 95 tehty tämä halli tähän. Eihän tämä paja oikein sillä lailla näyttelykunnassa ole, mutta on sen näköinen, että on tehty töitä koko ajan. Kyllä täältä monenlaista löytyy, kun rupeaa penkkoamaan. Arto tuli 99 ajokoneen ajo. Ja Arto on ajanut koko ajan ajokonetta. Arton kanssa tässä on toimittu jonkun aikaa tälleen tiiminä periaatteessa. Se on ajanut perästä koko ajan ja tästä on vielä jonkunlainen hyvä tarina. Oli silloin pikkupoikana joskus Arto oli siinä hallilla vaihtamassa öljyjä koneeseen, niin oli sille tuumannut, että minä joskus kyllä hakkaisin dueissa puita ja sinä ajat, mutta meillä on molemmilla vihreät koneet, mutta
se ei ole ihan toteutunut, että osa siitä pitää nykypäivänä ihan paikkansa, mutta vihreä moto puuttuu vielä tästä. Kyllä aika pitkälle pystytään tekemään. Nippeliä on tässä hyllyssä ja letkuja on vähän tässä kelassa. Nyt on aika vähässä, mutta aika pitkälle pystytään tekemään monenlaista. Kaivinkoneet tuli uudestaan takaisin silloin 2006-2007. Mutta siitä lähtien on pyöriviä koneita ollut tuossa, millä on tehty monenlaista. Olen Pynnösellä ollut nyt 12 vuotta töissä. Kaivurihommia tein kesäisin ja sitten talvisin motohakkuuhommia ja ajokonehommia ja lavettisiirtoja vähäsen ja sitten remonttihommia ja huoltohommia. No, kyllähän tulevaisuudessa varmaan metsät kasvaa ja niitä hakataan ja teollisuus tarvii puuta ja kyllähän se varmasti on tulevaisuudessakin tosi tärkeä Suomen valtiolle ja kansalaisille. Tämä ala on vaikka sen välillä vähän vastatuulessa on ollutkin, mutta kyllä näitä hommia varmasti täytyy tehdä, jos täällä meinataan pärjätä ja elää. On näin kesäisin enempi sitten tätä, kun hakkuuhommia on vähän vähempi, ei ihan kaikille koneille aina ole, niin sitten tätä kaivinkonehommaa on sitten kesäisin kyllä niin paljon kuin kerkee tehdä ja tätä maanmuokkaushommaa ja sitten metsäteitä kaivetaan ja metsäojia ja semmosia. Tällä kohteella on nyt tämä maanmuokkaus, niin on laikkumätästystä ja kuusen taimi istutetaan näihin mättäisiin sitten ja näitä pitäisi saada tulemaan se 1800 hehtaarille ja tästä on yksi puu otettu pois ja nyt tähän viereen tehdään 4 uudelle taimelle paikat, niin siitä se lähtee sitten uusi metsä kasvamaan. Ja taimet kun tulee tähän vanhan kannon juuren niskoihin, niin se tuo kanto kun lahoo tossa, niin se saa sitten se uusi taimi siitä ravinteita hyvin, kun se on tuossa kannon ympärillä ne paikat. Kyllähän ensimmäiset muistikuvat on siinä vaiheessa, kun aina isän kyytiin pääsi tuonne mehtään istumaan. Ja sitten kun ensimmäisen kerran pääsi itse ajamaan koneetta, niin kyllähän siitä on jäänyt kirkkaatkin muistikuvat mieleen. Että silloin taisi olla 6 vanha, kun ensimmäisen kerran on itse sitä ajana mehtäkoneella metässä. Siihen aikaan oli Enso yksi ostomies ja sitten myöhemmässä vaiheessa oli Antin koulussa opettajana ja sitten kun oli esitellyt itsensä, niin tämä kyseinen henkilö sanoi, että hän on nähnyt ensimmäisen kerran, että kone liikkuu itsestään, mutta ei ole ukkoa kopissa. No Anttihan siellä oli silloin. 2010 isä luopui omasta osuudestaan ja silloin se siirtyi meikäläisen alle kokonaan sinä vuonna. Ensolle tähtiyrittäjyys tuli samana vuonna. 10 motoketjua oli silloin siinä vaiheessa. Mä tavallaan sitä mototouhusta jään silloin pois kokonaan. Sitten ei kerinä enää joka kohtaa. Paavohan tuli meille silloin harjoitteluun. Oiskohan ollut vuonna 2022. Sen jälkeen se kävi armeijassa ja sitten se tuli töihin. Paavohan muokkaasi koneetta, ajaa kesäsi präkkeä ja talvella hakkaa motolla puita ja osaa myös ajaa ajukoneellakin. No joo, tässä tehdään präkkeellä tehdään laikkumätästystä. Muokataan aukkoa, että saadaan lyötyä taimet sen minun mielestä ihan varsin kilpailukykyinen menetelmä kaivurille, että meillä pystytään tosiaan laikkumätästystä tekemään ja sitten pystytään myös kylvämään, että vaikutus ja kylvö esimerkiksi, tai sitten jos haluaa vaikka istuttaa ja kylvää, niin sekin onnistuu myös, että mättäät ja kylvetään. Molemmat onnistuu. Maaston mukaanhan tässä mennään, että ajonopeus sen mukaan, mutta sanotaan nyt hyvällä maalla semmoinen hehtaari tunnissa on, että hyvin tehokas menetelmä kaivuriin verrattuna. Kyllä tässä on tykännyt olla Pynnösillä hommissa, että sen
monipuolisuus ja rento ilmapiiri niin on ollut sellaisia valttikortteja, että olen tykännyt olla. No sisko, eli hän on tässä yrityksessä mukana sillä lailla, että se ajaa lavettia tuossa koko ajan ja sen kanssa on hyvinkin tiivistä yhteistyötä lähes päivittäin, että mitä tehdään ja se suunnittelee siirtoja ja leimikoita mihinkä suuntaan lähdetään, että sen suhteen hyvinkin tärkeässä osassa tässä yrityksessä. Nyt olen tässä perheyrityksessä ollut sen 5 vuotta töissä, niin työntekijänä sanotusti. No, kyllähän ne ensimmäiset muistot varmaan on se, että iskun mukana on oltu siirtämässä isosiskon kanssa ja lavetin punkalla niin on napotettu ja katsottu kun iska ja konetta kyytiä. Silloin se tuntui hirveän jännältä, kun se vähän nujuutti sitä koppia, mutta eihän se enää tunnu, tai nykyään ei edes tunnu miltään, mutta ne on varmaan niitä ensimmäisiä, että on siellä kyytiläisenä istuttu. Sitten aina kun tuli keltainen auto vastaan, niin sitten oli kilpailu, että kumpi kerkee nopeammin sanomaan, että keltainen auto, ja sitten piti läpsästä aina toista, niin se oli aina mukavaa. Ja iskä siitä vieläkin muistuttaa, että ollaan niin tehty ja napotettu siellä kyyvissä. No, minullahan ei ollut itsestään selvää, että minä metsäalalle jään tai lähden. Minä halusin käydä kouluja, lukioon menin ja sitten lukion jälkeen Jyväskylään ammattikorkeeseen pääsin logistiikkainsinööriksi. Valmistuin 2020 ja sen jälkeen halusin vielä ajaa kortit, eli rekkakortti löytyy, niin sitten kävin tuossa Liepeellä vuoden koulun, niin sain kortin. Eli sitten pääsin siirtämään. Mutta toki sitten niiden logistiikka-insinööriopintojen aikana niin olin töissä. Ja enemmän tai vähemmän ne työt liittyy mehtään. Että on ollut raakapuun kuljetuksia suunnittelemassa ja sitten niin kuin metsäteollisuuden lopputuotteiden kuljetussuunnittelussa. Ja sitten ihan trukkikuskina vaneritehtaalla, että niin kuin löytyy niin kuin koko tästä tuotantoketjusta niin kuin kannoilta tehtaalle ja siitä vähän vielä eteenpäin. Niin semmoista tuntumaa, että mitä tapahtuu missäkin vaiheessa. Mutta nyt kun olen tässä sivusta seurannut tätä perheyritystä, niin kyllä se vaan niin kuin, jotenkin se veri vetää niin kuin kotia päin. Tai että haluaa olla tässä vaiheessa tätä ketjua niin sanotusti. Tällä hetkellä ainakin. No, kyllä mä luulen, että meidän henkilöstössä on niinku semmoinen se yhdessä tekemisen meininki, että puhalletaan siihen yhteen hiileen, vaikka välillä kaikkia vähän ottaa enemmän tai vähemmän pattiin, mutta että on se yhteinen suunta. Kyllähän mä koen, että meidän perheessä on hyvin semmoinen tiivis henki, että yhteyttä pidetään paljon puolin ja toisin ja niin kun ollaan paljon tekemisessä. Toki tämä yritys liittyy hyvin vahvasti, mutta niin kuin muutenkin, että halutaan yhdessä touhuta ja se on myös minulle niin kuin hyvin tärkeää. Ja nyt kun on omia lapsia itsellään, niin haluan myös, että jatkaa sitä perinnettä, että se on niin kuin tälleen minulle tärkeää. Vaimolla on iso rooli tässä meidän yrityksessä tällä hetkellä. Irina hoitaa taloushallinnon ja juoksevia asioita joka päiväisiä, mitä eteen tulee ja operatiivista toimintaa. Osaavat työntekijät, niin niiden kanssa on hyvä viedä yritystä eteenpäin jatkossa ja pysyä kehityksessä mukaan. Puutahan me korjataan yhtiöille ja niistä suurimpana on tällä hetkellä Koskisen Oyj ja sitten on Keski-Suomen metsähoitoyhdistykselle hakataan ja Partaharjun puutarhalle ja Laanialle ja Metsänvoimalle. Korjataan puuta ja muokkuupuolella suurimpia yhteistyötahoja on UPM, Tornaattori ja Metsänhoitoyhdistys Keski-Suomi ja Päijänne.
Ja keitele on muokkuupuolella kanssa. Niille muokataan jonkun verran. Ja yksityisille asiakkaille tehdään tarpeen tulla kanssa. Se tässä on hyvä. Meillä on ollut työmiehiä aina, että niistä ei ole jäänyt homma kiinni, että niitä on löytynyt hommaa kuin hommaa. Ja se on niinku suurpositiivisuus tässä hommassa, vaikka toiset sanoo, että ei ole työntekijöitä, mutta kyllä niitä meillä on. Nyt on paljon semmoisia mehtiä, että mitkä on itse vetänyt aakuksi silloin alkuvaiheessa, niin nyt mennään toisen kerran harventamaan. Niin siinä se huomaa sen puun kasvu, että kyllä ne jotain tapahtuu, mutta se ei tapahdu hetkessä. Mutta tässä se nähdään. Vanha mehtä on kaatunut ja uutta lähtöä tilalle. Ja niin on tarkoitus, että lähtöä seuraavalle 50 vuodelle seuraavat jatkamaan sitten.